Moikka! Minä olen Lotta Kallström, 23-vuotias energiatekniikan opiskelija Savonin ammattikorkeakoulun Varkauden kampukselta. Mulla ei ollut lukioaika vielä mitään tietoa, että mitä meidän opiskella tai tehdä lukion jälkeen, jonka takia minä sitten pidinkin välivuotta. Ja välivuoden aikana olin töissä työpaikassa, jossa oli paljon insinöörejä ja niiden kautta minä sitten kiinnostuin niin kuin insinööristä ammattina. Ja sitten piti päättää just, että mitä insinööriä, minkä alan insinööriä. Ja energiatekniikka oli sitten sellainen, sitä pidetään tulevaisuuden alana, jonka takia se sitten kiinnosti minuakin. Minä olen selkeästi alkanut itse panostaa opiskelua vasta lukion jälkeen. Mutta sellaisia lukioaikaisia aineita, mistä selkeästi on mulle ollut hyötyä, on ihan jo pakollisten kurssien fysiikka ja kemia. Ne hyödyttää insinööriopinnoissa tosi paljon. Ja mulle pitkän matikan käyneenä matematiikka on insinööriaikana ollut nyt tosi helppoa. Mun mielestä energiatekniikan opinnoissa Savoniassa on ollut parasta yritysten kanssa yhteistyössä tehdyt projektit, jotka tuovat selkeästi käytännönläheisyyttä muuten niin kuin kaikkeen pänttäämiseen ja kirjoislukemiseen. Me tehdään jonkun verran ryhmätöitä, että lähinnä projektit on niitä, joita tehdään ryhmissä. Me ollaan tehty projekteja silleen, että meillä on energiatekniikan opiskelijoita ja liiketalouden opiskelijoita samoissa ryhmissä. Mutta sitten tällaiset harkkaraportit, laboratoriotyöt tehdään paritöinä tai yksin. Mutta meillä on panostettu ryhmätyöskentelyyn sen takia, että nykyisin entistä enemmän työelämässäkin tehdään projekteja ja sun täytyy olla valmis työskentelemään projektiryhmissä erilaisten ihmisten kanssa. Insinööriopinnot antaa perustiedon työelämää varten. Et meillä ehkä insinööriopinnoissa panostetaan tiedon hakuun enemmän. Meille opetetaan tiedon hakuun. Me tiedetään, että mitä tietoa on ja mistä se löytyy. Että sitten myöhemmin työelämässä, kun me tarvitaan jotain, niin me osataan hakea sen. Minä olen suorittanut 2/3 työharjoittelusta. Ensimmäisen työharjoittelun olin suunnittelutoimistossa. Tein teknisenä avustajana PIKV-piirustuksia 3D-mallinnusta. Ja nyt tämän toisen työharjoittelun olin paperitehtaalla tuotantotyötehtävissä. Varkaudessa on lukuisia, suuria ja pieniä energiateollisuuden yrityksiä, jotka tarjoaa tosi hyvin harjoittelu- ja kesätyöpaikkoja. Et mun luokkakaverit on ainakin saanut tosi hyvin harjoittelunsa ja kesätyönsä suoritettua. Mulla ei ole tiettyä unelmatyöpaikkaa tai unelmatyötehtävää. Mä vaan toivon, että tulevaisuudessa mun työ tulee olemaan mielenkiintoista, haastavaa, mahdollisesti jossain kansainvälisessä yrityksessä, jossa mä pääsen käyttää kielitaitoa hyväksi. Energiatekniikan opiskelu sopii lähes kaikille. Energiatekniikka on kuitenkin alana koko ajan kehittyvä, joten mun mielestä on hyötyä sellaisista ominaisuuksista kuin, että jos olisi utelias, ja sitten totta kai, että haluaa työskennellä niin kuin uusien asioiden parissa, keksii ratkaisuja erilaisia energia-alaa koskevia kysymyksiä. Ja totta kai ala on miesvaltainen, eli se ei saa hyötyä, jos sä tuut miesten kanssa toimeen, etkä sä eikä ihan kaikesta, mitä ne sanoo.